Tervehdys. Venäjän hyökkäys Ukrainaan on jatkunut nyt kuukauden ja voidaan varmaan olla yhtä mieltä siitä, että ei tästä mitään salamasotaa tullut. On aika katsoa, mitä Sun Tzu sanoo sodankäynnin taidossaan. Jos taistelu pitkittyy, aseet tylsyvät ja joukkojen moraali laskee. Mikään valtio ei ole koskaan hyötynyt pitkitetystä sodan käynnistä. Nyt kun Ukraina on lähtenyt vastahyökkäykseen, niin pitääkin kysyä, että miten ihmeessä maailman toiseksi parhaasta armeijasta tuli Ukrainan toiseksi paras armeija. Ympäri maailmaa on ihmetelty, että mihin on kadonnut Venäjän puolustusministeri Sergei Shoigu. Mutta eihän nyt hyökkäyssota yhtä puolustusministeriä kaipaa. Shoigun työvuoro alkaa tietysti vasta sitten, kun Venäjä perääntyy. Shoigun ja Venäjän asevoimien komentajan Valeri Gerasimovin katoamista suurempi mysteeritemppu on se, minne ovat hävinneet Vladimir Putinin turkulaiset kaverit. Nyt olisi hyvä hetki tulla sieltä Turkuhallin aitioista kertomaan, millainen heppu se Volodya oikein on illan tummuessa. Tässä Ukrainan sodan varjossa UPM:n ja Paperiliiton työtaistelu täyttää sekin jo 3 kuukautta. Sodilla ja työtaisteluilla ei onneksi ole paljon muuta yhteistä tekemistä muuta kuin se, että niihin mennessä olisi tietysti hyvä tietää jo, miten niistä tullaan ulos. No, nyt on sentään ensimmäinen sovintoesitys saatu aikaiseksi ja siihen vastauksia odotellaan huhtikuun puoliväliin, mutta vaikea se on tietysti sopia, jos osapuolilla on erilainen käsitys siitä ulostulostakin. Sitten urheilua. Italia on päättänyt boikotoida Katarin jalkapallon MM-lopputurnausta ja tämä onkin jo toinen kerta peräkkäin, kun Italia boikotoi MM-turnausta. Nimittäin Italia järjesti asian torstai-iltana Palermossa häviämällä kotikentälleen Makedonialle lisäajalla 90+2 minuuttia maaliin 0-1. Ruotsi tietysti meni samaan aikaan jatkoon, mikä ei varmaan yllätä yhtään ketään. Allegro-junan liikenne päättyy, mutta onneksi on sentään Arriva, nimittäin VR osti Ruotsista Ruotsin 3. suurimman junaoperaattorin. Ja nyt vain sopii tietysti toivoa, että kun tällä kertaa valtionyhtiön ulkomaanostoksilla tuli sentään junanvaunuja ja vähän bussejakin, niin ei mennyt niin kuin Soneralla, että tuli Saksassa tyhjää ilmaa. Arriva ja arriva, sere sarà, porti sere, porti sere.